Rahaa. Nämä nuoret miehet tarvitsevat rahaa. Eläminen kun maksaa. Vuodessa he kuluttavat yhteensä asumiseen noin 8 000 euroa, ravintoon 9 000 euroa, virvokkeisiin 6 000 euroa, elektroniikkaan 10 000 euroa, tietoliikenneyhteyksiin 1 700 euroa, urheiluun 700 euroa ja niin edelleen. Yhteensä 37 200 euroa. Nämä miehet tarvitsevat enemmän, paljon enemmän. He tarvitsevat 1 000 000. Näillä miehillä on unelmia. Unelmat maksavat. Applen MacBook Pro 2950 euroa. Purjeveneen kunnostus 10 000 euroa. Matka maailman ympäri 10 000 euroa. Hyvän tekeväisyys 500 000 euroa. Mikko ja Ville tarvitsevat 1 000 000 ja sen he myös ansaitsevat. Voiko 1 000 000 ansaita työllä? Voiko 1 000 000 tuoda onnetar vai tarvitaanko kenties rikollisia keinoja? Tarvitaanko 1 000 000 tekemiseen nerokkaita aivoja vai riittääkö hullu idea? Se selviää pian, sillä Ville ja Mikko aikovat tehdä sentistä 1 000 000.